sijoittaa nämä tulevat hahmot. Eikö kellekään mitään mieleen? Ihan arkinenkin paikka käy. Ei? Anteeksi? Metroasema. Loistavaa. Eli näyttelijöille tiedoksi paikka on metroasema. Ja ensimmäisenä sieltä voi tulla vaikka Eerika sitten sisään. Kiitos! Ja seuraava metroasemalle tuleva näyttelijä on Hilma. Tervetuloa. Kyllä mä menen vielä lastenlipulla. Eikö niin? Hei! Ja metroasemalle seuraava tulija on Elmo. Just pääsin linnasta, nyt äkkiä sisään. Ja seuraava metroasemalle tulija on Salla. Älkää yrittäkö estää minua! Minä päätän omasta kohtalostani. Ennen seuraavaa näyttelijää voitaisiin vaihtaa vielä paikkaa. Tulisiko jotain muuta paikkaa mieleen? Sairaala. Sairaala. Elikkä seuraava paikka on sairaala ja seuraava näyttelijä sieltä Siiri. Tervetuloa. Mä en oo sit aiemmin tässä sydänleikkausta tehnyt, mut kokeillaan. Seuraava sairaalaan tulija Amanda. Mulla saattaa olla päässä jotain vikaa. Ja sairaalaan tervetuloa Maria. Tää piti olla kahvila, mutta mä voin yrittää. Voi vittu, väärä ihminen! Ja sairaalaan tulee hyvät mukaan Atso. Joo. No, ruvetaan sitten leikkaamaan. Kiitoksia. Jatketaan tänne sairaalalla. Tervetuloa Ode. En mä tosiaan tiedä mitä mä teen täällä. Mulle vissiin sanottiin, kun päässä on jotain vikaa. Miten mä siellä jotenkin... Kiitoksia Ode. Ja sitten sairaalaan tulee Mikkeli. Eikö täällä olla potilassänkyjä vapaana? Eikä ole nyt vain ole. Kiitoksia. Ja vaihdetaan sitten paikkaa. Mikä voisi olla seuraava paikka? Eläintarha. Erinomainen valinta. Eläintarha. Tervetuloa eläintarhaan. Henrikka. Moi, mä oon Cheek. Eiks tää ollut tää mun keikka? Kiitoksia. Ja eläintarhaan seuraavaksi tulee Merja. Tuolla on mun serkku! Ja eläintarhaan Sanni. Ai niin, mä en oo se eläin. Kiitoksia. Ja eläintarhaan Kati. Minä kyllä ottaisin tuon turkin. Sitten niin kuin luvattiin, niin täällä oli vielä todella innokkaita, halukkaita tulemaan tähän samaan metodiin ja tekemään kohtauksia. Otettaisiin ensimmäinen pari tänne lauteille. Tervetuloa Salla ja Elmo. Kati, sulje mun kone. Anteeksi. Kati sulkee sen. Alright. No niin. Ja saataisiko me
heillekin paikka sillä aikaa, kun mä etin heille hatut täältä. Kuntosali. No niin. Kuntosali. Ja olkaa hyvä. Jahas, nuori mies. Mitäs? Täällä ollaankin aika kauan treenattu vai? Älä kutsu minua nuoreksi mieheksi. Minä olen viisas, minä olen ylitse oppinut. Minä olen oppinut yli ja ympäri. Siis viisaampi, siis minun voimani ovat minun aivoissani. No siltä se kyllä näyttääkin. Haluaisitteko opettaa minulle tuon liikkeen? Kyllä, ota tästä nämä kahvakuulet. Ja sitten mennään. Ja sitten mennään. Kiitoksia! Ja sitten jälleen tuttuun tapaan paikka heille. Kylpyhuone. Kylpyhuone. Kyllä vaan, ja nämä on ihan erinomaiset siihen. Tunta. Lauri. Terve. Ei mitään henkeä. No, kyllähän tuo niinku sopii. Mutta jos mä seison näin. On kyllä. Mun mielestä rajalkaa on tätä. Herättää. Ota mä laitan suihkun päälle. Nä. Joo. Onko se valmis nyt? Joo. Yes! Oliko vielä seuraavia? Ei, valitettavasti tämä metodi nyt sitten päättyi tähän, mutta kiitoksia. Aina jos voit katsoa, kuinka paljon pidetään. Antakaa Juusolle iso tappi. Tässä on 2 nimi peräkkäin, sen takia, että mä menen tuohon istumaan kohta. Ensimmäisenä maailman huonompaan tulee Atso, Juusu, Elma, Eerika, Sanni, Siiri, tervetuloa! Sitten mennään maailman huonointa tekniikkaa, mikä tarkoittaa sitä, että me etsimme maailman surkeimpia ammattien edustajia, eiks vaan? Joo, ja nyt te saatte aivan rauhassa kaikki semmoset sisäiset patoumat tällä purkaa, että ootteko halunnut nähdä maailmanhuonon lääkärit vai opettajat vai talonmiehet vai poliisit vai maailmanhuonomman anoppin vai minkä? Kertokaas. Maailman huonoin Sisko. sisko. Maailman huonoin sisko. Mä tiedän, että sä oot mun veli, mutta vittu sä oot kuuma. Haluatko kuulla salaisuuden? Meillä ei ole sama isä. Kun meitä on 2 ja perintö on paljon, niin jos sinä kuolet ensin, Joo. Maailman huonoin apteekkari. apteekkari. No kyllä mä aina suosittelen tätä valiumia joka vaiheessa. Ai mitä? Missä on hiivasienilää? Joo, se on kyllä hyvä. Siis kyllä tää on ihan oikea apteekki ja luvat on tulossa, vaikka tää onkin pakettiauto. Mitä sä haluat? Oota, kirjoitan muutaman reseptin myös itselleni. Hyvä. Maailman huonoin postinkantaja. Postinkantaja. Jaa, miten se Minna tänään sai?
Hyvä. Ja vielä yksi maailman huonoin Hammaskeilu. hammaskeilu. Oli just ennen heitetty rahoja. Ja alkohol. Mitä? Eikö tää oo mitään? Yeah! Yes! Siellä on Maria, Odelia, Kati, Amanda, Ilma ja Salla. Ja leikin nimi on Valinta, mitä voit sanoa. Nythän voidaan miettiä, että kaikenlaisia tilanteita meillä elämässä on, missä ei kannattaisi sanoa jotain tiettyä asiaa, vaikkapa alttarilla tai hautajaisissa tai missä vaan. Mutta minkä sellainen tilanne me haluttaisiin nähdä, että missä sitä tulee sanottua? Pahinta, mitä voit sanoa? Matematiikan ylioppilaskokeessa. Joo, pahinta, mitä voit sanoa matematiikan ylioppilaskokeessa. Vois mä käyttää vielä sitä kertotaulua? Taulukkoa. Tää ei kyllä näytä työtodistukselta. 2, 3, 5, 7. Niin ei kaikki tää haittaa, että mä laskentelen ääneen. Hyvä. Pahinta, mitä voit sanoa Hautajaisissa. hautajaisissa. Mä oon tosi pahoillani, mut eiks se oo sun äiti? Ai vittu. Mä panin sun mutsiin. Hei, onko sulla yksinäistä siellä? Mäkin tuun täällä sun viereen. Mä aina sanoin, että mä tekisin sun puolesta mitä vaan, mä vaikka kuolisin sun puolesta. No älä esitä, et sä oikeesti kuollut, ei se kuollut oo. Erää! Hyvä. Pahinta, mitä voit sanoa vielä yksi. Missä tilanteessa? Työpaikan pikkujouluissa. Työpaikan pikkujouluissa. Ja nyt, kun on kaikki tarpeeksi humalassa, niin minä voin kertoa teille, mitä minä olen tää. Ensinnäkin Maria panee penaa. Lauri pöllii kassasta. Mä sain ylennyksen, koska mä panin pomoa. Tiedoksi vaan kaikille. En mä teitä ois muuten palkannut, mutta kun ootte niin hyvän näköisiä. Ota vielä yksi. Mä oon kussut teidän kahvipannuun joka aamu. Okei. Nyt otetaan lavendeeraksia kehiin. Täällä on tehty hatulien lappuja. No niin! Mutta vähän sekoitetaan tästä nyt näitä pareja, mitä äsken oli, niin tulisiko vaikka Mikke ja Siiri? Hei, nämä kaikki laput ovat tippuneet. Se ei voi olla totta. No niin. Elikkä tämä leikki on tällainen, että... No, ottakaa itse sitten, jos haluat. 3 varmasti, joo. No niin. Eli tämä on nimeltään Lappu Impro. Ja tässä tosiaan ihan normi kohtauksia pyydetään heille pian joko mikä on heidän suhteensa tai sitten tapahtumapaikka.
Ja sitten kun mä tätä huikkailen heidän nimiensä, niin sitten he lukevat tuolta valmiiksi kirjoitetut hulvattomat repliikit. Jes, eli olisiko tapahtumapaikka tai ihmissuhde? Meillä on muuten myös se tilannehattu siellä. Sitäkin voi käyttää, jos haluat toista hattua. No tämä on nyt sitten treffit ravintolassa. Olkaa hyvä. Moi. Moi. Antero. Helena. Tulosta. On tosi hauska. Käy vaan. Joo, mä istun tähän. No niin. Joo. Niin, No. sä oot vissiin vähän vanhempi kuin sä sukuvissa. Ai oon. Sori, mä en ole kattonut niitä kauan tarkkaan. No niin. Mut tän biisin mä lauloin Idolsissa. Puhu äänelläsi jonka kuulee. Sanon jotain kaunista. Joo, kiitos. Joo, mä oon itse nähnyt ton. Ai ootte nähnyt? Mut tässä kattoo, onko sun silmässä joku roska? Mä otan sun pois. Lähdekö? Puolet tripsistä lähti. No, mutta kiitos kuitenkin. Anteeksi. Joo, mutta kerro vähän itsestäsi. Mutta otapa tästä mun tää sytkäri, niin kokeilepa tuosta, jos se auttaisi siihen. Silipää. Niin. No siis, mikä ettei? Ootas. Ei tää toimi. Sori, se on viallinen varmaan. Hei, anna takaisin. En mä halua. Heitä se. Kiitos. Juuri nyt näen halusin. Aha. Mun äiti Onko mä siinä? Et, mun äiti istuu tossa. Joo. Ja sit mun eno istuu tässä. Miten se eno tähän liittyy? No kun mun äitillä ja enolla oli semmonen spesiaalisuus, mistä me erottiin lapsena, niin jos mä vähän käännän, niin ehkä mä istun näin. Mä teen kuperkeikkoja. Siis. Sähän olet aivan humalassa! En kilistele! Ja tämä tapahtumapaikka on hamsterin hautajaiset. Olkaa hyvä. Hei, mä kuulin, että sun hamsteri on kuollut. Ja mä ajattelin, haluaisitko pitää hautajaiset sillä. Se vois piristää. Kyllä. Mulla on yksi tosi ikävä vaiva. Mitä? Kerro vaan. Kerro. Kai sä tiedät sillä hamsterilla. Millalla. Niin sillä oli semmonen... Sillä oli niinku kirppuja. Kirppuja? Mä. Niin ne tarttu mun. Aivan ihana punainen auto tuolla. Katso! Katso! Se hamsteri mä ajelen tällä hetkellä siellä. Pitäisikö meidän sullekin hankkia sellainen auto? Ja ne kirput varmasti lähtee, kun me ajellaan. Hyvä. Kiitos, että sä piristit koko ajan. Voidaan pitää pieni tämmönen rukoushetki. Siellä on hamsteri. Haluatko sä sanoa jotain? Joo. Mä mietin. Mut miksi se on alasti? Mulla tuli niin kiire, kun sä soitit mulle, niin mä unohdin palatteet himaan. Anteeksi, on tosi nöyryttävää. Mä en voi olla hautajaisessa alasti. Mä en voi olla hautajaisessa alasti. Anteeksi oikeesti ihan sikana. Ei hätää. Mulla on näkymättömät vaatteet. Mulla oli tarpeeksi paha mieli jo muuten. Voisit sä tehdä saman jutun kuin eilen? Saa? Kato, mitä sä teet eilen? Se aitu kokkaa riisipuuroa. Niin, kokkaa riisipuuroa. Mut ei millais tykkää riisipuurosta.
Tää on siis Milla kuoli sen takia, että se söi riisipuromäärää. No, syötiin sille liikaa. Me voidaan kyllä keksiä jotain muutakin ruokaa. Haittaaks jos mä kosken sun Pekka, kun mä laitan vaatteet? Ei se haittaa. Mä otan teille tuolit tähän saataville. Myöskin, niin jos jotain tarve. 2 lappua, tämä on huijaus. Niin, mä oon nyt vain 1 kilometriä. Ja tästä tapahtuna Oikein. vaikka Ei tarvi. uutis lähet. Saatte, mutta ei tarvi. Oikein lämpimästi tervetuloa seuraamaan 10 uutisia. Hyvää iltaa. Tänään keskustelemme Vuosaaren Kolumbuksen tapahtumista. Mitäs siellä, Kati, tapahtuikaan? Tiedätkö? No niin, saamani tiedon mukaan humalainen mies on lähestynyt nimenomaan tätä Vuosaarta huutaen slogania peräaukkoani kutittaa, auttaa. Apteekki valitettavasti oli mennyt kiinni, mutta mies ei luovuttanut, vaan jyskytti ovea. Seuraavaksi menemmekin yksityiselämään. Sillä, Kati, elämä sinun kanssaan on pelkkää kärsimystä. Tätä väitettä tukee myös useat tutkimukset sekä entiset poikaystävät. Katin kanssa on mahdotonta tehdä töitä, sillä hän ei ole hetkeäkään hiljaa. Lisäksi hän puhuu vain omista asioistaan. Seuraavaksi terveysuutisiin, jotka saattavat koskettaa myös sinua, Saami. Jaha. Minulla on selässä noidannuoli, joka saattaa merkitä myös sitä mahdollisuutta, että myös sinulla on noidannuoli selässä. Miksi minullakin olisi noidannuoli selässä? Se on hyvin yleistä näyttelijäopiskelijoilla, jotka eivät muista venytellä tarpeeksi. Mutta sitten seuraavaksi haluaisin kertoa semmoisen asian, että myrkytin sinun ruokasi. Ruokatauolla tein sen. Olethan sinä tällä alalla pahin kilpakumppani. Kyllä, ja tähän onkin hyvä lopettaa. Jusu ja Ode. Onks nää viimeiset? Ei, vielä on Koska ei ole lappureina. Ja tapahtumapaikkana heille on... Ei tämä. Kassajono. Lelukaupan kassajono. Olkaa hyvä. Moi. Moi. Ei oo totta. Piip. On se. Piip. Piip. Käätiöllä oli tosi paljon ruuhkaa. Oliko? Oli jo ihan hirveästi. Paljonko siellä oli ruuhkaa? No ihan niin paljon, että hän ei vielä päässyt tänne edes. On hyvä, ettei tässä ole nyt paljon ruuhkaa. Eikö niin? Jep. Joo. Arvaan mitä? No? Tuossa aikaisemmin vähän kun ihmettelin, niin mun pitää kertoa, että kun sä oot nyt siinä, niin piip! Ottakaa passi vaan se. Että minä olen rakastunut mieheesi. Minun mieheni. Sinun miehesi. Pekkahan se on pitkähiuksinen, vähän rotelma, semmoinen kiva kaveri. Sä oot ihan kaveri. Pekkaan, et sä voi siihen. Voin. Kyllä ne lukkaavun myyjäkin saa Pekkaa rakastua. No saa. Vai eikö? Niin totta kai, kun se on sinun miehesi, niin onhan tämä vähän kiusallista. Joo. Mutta tiedätkö mitä?
Joo, kerro. Mulla on siinä se nokkahuilu, niin mä itse asiassa haluaisin soittaa sinne. Mä Totta kai, soita vaan. Nyt menee pikku hetki. Onpa ihanaa. Joo, tykkään sä. No, tavallaan. Ei tavallaan, ei se tykkääkään. Tykkään. Jatka vaan toki. Mikä toi Tuolla on toinen kassa, jos haluaa mennä. Tässä on nyt nokkahuiluhomma päällä. Mitä sä haluat kuulla? Oisko Titanic? Se on mun ja Pekan lemppari. Oi, kun on hyvä Titanic-juttu. No niin, nyt voit lopettaa. Mun pitää piipata se tuosta. Arvaa mitä muuta. Mitä? Että Pekan rakkaus on ihanaa, mutta mä pelkään mustia aukkoja. Otatko tämän pehmolevunkin vai onko tää jo sun? Ei mä otan se. Ota tämän, no niin. Niistä mustista 13,90, niin niistä mustista aukoista, niin tiedätkö mitään ite? Meillä ei käy lounari. Niin ne on tosi pelottavia, mutta minä näin semmoisen dokumentin ja näköjään myös opettelin Itä-Savon murteen siinä samalla. Että ei niitä kannata pelätä, mutta on ne aika pelottavia. Tulooko sitä rahaa vai ei? Tänne voi tulla nyt, tää ei kestä enää pitkään. Unohtunut kotiin, kun pitää mennä. Mites nää kaikki perkeleen lelut tässä? Tosi kiva oli jutella sun kanssa, mut hei. Otat siellä sitä nokkahuilun matkaan. Se on kaupan päälle, se ilmaiseksi saa. Joo. Amanda ja Erika. No niin. Ja sieltä. Minä valin ja hierojalla on tämä tapahtumapaikka. Olkaa hyvä. Joo, mulla on tosi jumissa nää mun niskat kyllä. Joo. Osaatko tehdä mitään? Joo. Onko sekin? Kato vaan. Tää on tämmönen perinteinen istumahieronta. Ja mä kuullut tosi paljon hyvää tästä. Joo. Apua. Ei. Mitä? Ei mitään. Okei, joo. Joo. Ei mitään. Ei mitään. Tää on ihan... Amanda. Siis linnuilla on ihan kamala ääni. Hirveet tommoista sirpitystä. En mä voi rentoutua ollenkaan. Joo, se johtuu. Sulla on täällä kyhmy täällä selässä. Ai se painaa okei. sieltä tänne ylös. Tuleeko mulle semmosia ääniharhoja sit? Tulee. Okei. Sä kuulet jotain. Joo vaan, ne tulee tuolta. Ei, aivan. Joo. Ja mä oon halunnut kertoa tää sulle pitkään. Ainakin tässä 5 minuuttia jo, mutta Kerro. mä oon vakoillut sua. Mitä? Ja Aha. Okei. No. On mun veli. Mitä? Oikeesti? kato, meidän äiti. Meidän äiti. Riitta. Kyllä Riitta. Niin Riitta on 3. kerroksen Riitta ja me ollaan 2. kerroksen postinjakajapat. Wow, tää on kyllä, mutta tässä on sulateltavaa. Mä tiedän. Hei! No. Niin täällä jos on mun veli, niin voisit sä adoptoida mut. Joo. Joo. Kyllä mä luulen, että se on istuu tässä tilanteessa. Ois todellakin. Joo. Niin oltais niinku vielä jotenkin lähempänä niinku sama perhe. Koska mulla on se ratti väärällä puolella mun postiautossa, niin mä tarvitsen vaan. Niin. Se on ihan helpompi ajaa se toisaalta. Niin on. Niin täydennetään toisiaan tällä. Joo. Ja siis... Mua nolottaa hirveesti silloin, jos sä katsot mua silmiin tää asia, mutta... Vaikka me tälleen ollaankin suku, niin Luulen, että se on tosi kauan Joo. Ja mulla on sellainen liikeidea, että kun tuosta postin jakamisesta se ei vaan tuoda mitään, niin jos me alettais laitettais nettiin nää. Mä oon miettinyt kyllä, joo. Okei. Siis se voisi olla tosi hyvä.
Mut tiedätkö et sun kainalo, se uhkuu seksiä. Se on siis tosi tiedätkö, niin se meidän pitäisi yhdistää nämä liikeideat jotenkin. Sä laitat kuvia sun kainaloista, mä laitan jaloista. Joo, tiedätkö, tässä on kyllä business. Mulla on miesten deodorantti, se on se. Tosi hyvä, tuoksunen. Eikö? Se on palveluiden. Voi ei. Anna lähes varmaan laittaa mukaan. Näin lapuilla. Ja seuraavaksi me siirrämme tuolle vähän sivuja ja me veliön tänne. Eli normaalin muotoisen veliöön tulevat Merja, Henriikka, Maria ja Odelia. Yes. Ja pitäisikö meidän ottaa se, kun meillä on vielä se tilannehatu siellä? Pitäisikö meidän tilannehatusta haluaa ottaa näille etumaisille? Tulkaa taas tätä aimaa, että tuonne sivuille näette paremmin, vaikka onkin 4 vuotta. Tää voitte vaikka istua. Eli tuolle. Rippikoululeiri. Rippikoululeirissä on nämä 2 ensimmäistä. Ja kun heille muodostuu roolit, niin ne pysyy läpi tämän 4. Mutta lyhyet kohtaukset ja sitten 4 pyörii ja katsomme mitä muita hahmoja sieltä tulee mukaan. Eikö vaan? Ja rippikoulussa ensin, olkaa hyvä. Matti, mä en halua olla täällä riparilla. Mun äiti pakotti mut tänne. Voisiks mä lähteä vittuun täältä? No voi, ei muakaan kiinnosta olla täällä. Mä oon tämmönen tukityöllistetty. Ai me oikeesti voidaan lähteä. Äiti sanoo, että sä tappaa mut jos mä Ihan sama, jos sä lähet, et se nyt silleen pahintaan kuin helvettiin joutuu, mutta Karataanko maasta? Missä? Maasta! No millä sä nyt lähtisit Venäjälle? Sieltä oli taas sotaa. En mä Venäjälle halua mennä! Mä sinne missä ei oo uskontoa. No, kaikkialla maailmassa on uskonto, että kannattaa pysyä Suomessa. No joo, mutta lupaat sä, että sä kerro mun äidille? Et mä lähden täältä. Sano, että mä olin täällä tämän koko ajan. Siis jaa, ihan sama. Siis mä oon vaan täällä silleen, että kello pakottaa. Jees, hyvä! Ja Matti on Matti. Ai vittu virsi vai? En ainakaan laula. Sä oot ihan tyhmä kanttori. Ihan hyvä, että sä et laula, se laulaani oli hirveä hyvä. Sä voisit lähteä menee täältä. Saaks mä lähteä? Jes! Joo, mä voin ottaa sun paikkas. Ota silleen, saanut ne rahat kuitenkin. En tiedä. No en mä nyt Soita sille ketun kirkkaherralle. En mä jaksa, en mä oo saudaa, siis ei ollut varaa ostaa prepaidia. Joo. Mut mä en ainakaan laula niitä virsiä. No ihan sama laulassa niitä virsiä, että ihan hyvä, että sä et laula, koska mä vittu vihaan sitä. Joo. Hyvä. Yes! Rippikoulun nuori vielä vailla nimiä jää. Onko sulla kaikki hyvin? Sä vaikutat jotenkin vähän. No vähemmästäkin täällä tulee ihan hulluksi. No niinpä. Täällä on ihan pimeätä porukkaa. Ne puhuu vaan jostain Jeesuksesta ja Jumalasta koko ajan. No Mä en edes tiedä ketä ne on. En mäkään. Mulla oli pakko tulla tänne. Miten niin pakko? No, äiti ja mummo pakottaa. Kaikki meidän suvun naiset on käynyt rippikoulun. Tiedätkö, me voidaan vaan lähteä menee. Mä tiedän. Lähetään Punkaharjun retrettiin. Ja sit pöllitään täältä kaikki viinit. Joo, tästä ei pitkä matka nimittäin sinne. Tossa voi liftaa. Minne suuntaan? Tonne. Tonne. Yes!
oot aika likainen. Tuolla pihatöissä. Pihatöissä? Kukkia istutikaan. Kukkia istutit. Oot sä ihan varma? Ei näyttänyt ihan kutilta, kun mä kävelin siis. Ai niin, siinä ei semmoinen Vähän semmonen. Mikä sä näit? No semmosen jutun. Etkö sä tajua? Mä en tiedä mitä sä teet. Etkö sä nähnyt sitä kättä? Kyllä mä näin. Onko se sun mies? Kun mä oon kuullut teille nyt kauhean hyvin. Etkö sä oikeesti tehnyt sitä? Kyllä mä tein. Et sä voit tehdä noin. Mä tapoin sen. Minkä takia? Se oli ihan hirveä kusipää, mä en vittu jaksanut sitä. Sä tiedät sen! Mä ymmärrän. Mä oon tässä tosi iloinen, koska nyt me voidaan olla, että ei oo mitään paineita, että kukaan estää. Ai sen takia sä oot iloinen tästä. Siksi mä oon tästä näin iloinen. Et niinku, oot sä valmis jatkaa eteenpäin? Et oot sä toipunut tästä? Mä oon toivonut tästä. Mitä me tehdään sille? Se käsi näkyy. No mennäänkö tonne teidän asunne lähelle? Mennään. Hei! Ensimmäinen pariskunta. Matti ja Ripa. Sulle ei ole mitään. Mitä vittua sä nyt haluat? Mitä vittua sä tuijotat? Mitä tuijotat silleen, että sä tuut siihen kysyvänä kysyy multa kaikkea ja... Niin haluut sä jotain? Ei, no mä haluaisin rukoilla rauhassa. Rukoilee. Mä Ripari on tätä varten ja tänne tullaan rukoilemaan. Ai niin joo, mä oon Riparilla. Mä kohta kerron papille, että sä oot tollanen. Mä Kerro vaan, mä mä oon haluun täältä vasikka. vittua, mä haluun potkut. Sä menet vankilaan. Mä nyt rukoilen. En mä mene Rakastaa vankilta, mä menen Jumalan Isä. sossuun. Mikä sun nimi on? Pena. Rakastaa Jumalan Isä. Voitko lähettää Penan heille? Pena pilaa minun uskonnollisuuden. Pena pilaa elämäni. Pena tuo huonoa energiaa tänne paikkaan. Ja kaikki demonit hyökkäävät meitä kohti pian. Matti Pentti. Joo, hyvä. Ja sitten tulee TV-neliöitä ja Elmo on ensimmäinen ohjaaja. Joo, saisiko 4 näyttelijää tänne? Eikö se ole samat ryhmät? Samat ryhmät Joo, ensimmäisen ryhmään koska kuuluu. Eerikko, Jusu, Hilma ja Mikke mukaan. No niin, eli mennään tällä samalla konseptilla kuin äskenkin, eli joo, sitten hiljaisuus. Mennään tällä samalla konseptilla kuin äsken, mutta nyt on se, että tässä 2 ensimmäistä tai edessä olevaa pari, heille ehdotetaan joku ohjelma, elokuva tai genre, TV-kategoria. Ja tämä hyrrä pyörii samalla tavalla niin, että tuolta tulee aina uusi pari esiin ja heillä on oma ohjelmansa. Sitten kun mä sanon stop, niin se hyrrä pyörii ja sieltä tulee uusi pari ja jokainen esittää heille saamastaan ohjelmasta tai genrestä alun, keskikohdan ja lopun. Onko näyttelijät ymmärtäneet? Kukaan muu ei ymmärtänyt, mutta me tehtiin tää päivällä, niin te varmaan saatte kiinni tästä. Eli saataisko me tälle ensimmäiselle parille joku elokuva? Star Wars. Star Wars. Hyvä. Sitten tulee toinen pari. Ja heille vaikka joku TV-sarja. Salkkari. Salkkari. Yes. Seuraava pari. Ja tähän sitten vaikka joku keskustelu ajankohtaisohjelma. A-studio. Joo. Selvä. Sitten seuraava. Ja tähän vaikka sitten joku esimerkiksi genre. Saataisiko joku ihan mikä tahansa? Komedia. Komedia. Se on helppo laji. Yes. Muistatteko, mikäs teillä oli Star Wars. Ja tästä lähtee Star Warsin alkukohtaus.
Odota. Meidän ei tulisi taistella vielä. Ei. Minä harjoittelen. Sinä harjoittelit? Kyllä. Mutta katsokaas. Avaramaailma, galaksit, tuolla pimeänä. Tuolta lentää paljon ufoja. Joten meidän tehtävä on pelastaa meidän galaksimme. Kyllä. Kiitos ja seuraava pari. Tunteisiin sisipääni matkoista. Ismo! Terve! Ismo! Mitä kuoma? Ei mitään, mulla on sulla todella tärkeät asiaa. Älä viitti! Keskustellaanko tässä ärkioskin pöydässä? Se meni näin, että se oli... Ja seuraava, kiitos! Sitten oli A-studio. Tervetuloa tämän iltaiseen A-studion lähetykseen. Tänä iltana meillä on vieraita. Ja yksi niistä, ensimmäinen, meillä onkin nyt täällä studiossa. Erittäin ihana, että pääsitte mukaan keskustelemaan ratsupoliisien toiminnasta viime aikoina. Kiitos. Te olette tutkineet ratsupoliisien toimintaa jo vuosikymmeniä, eikö näin? Voisitteko hieman avata miksi? Miksi perehdyin ratsupoliisin toimintaan? Sen takia, että halusin tutkia, minkä takia juuri hevoset. Kiitos. Ja sitten komedian alku. Kuule Matti. Henkka. Matti. Henkka. Matti. Henkka. Tiedätkö mikä on tosi hauskaa? No. Matti. Kiitos. Sitten saadaanko me Star Warsille keskikohtaus? Mä ajan alas. N-Y-T. Hyökätään! Slow motion! Kiitos! Salkkareiden keskikohtaus. Mitä ihmettä? Kuka meidän olohuoneessa tappelee? Auta sinä nyt! Mikä sinulla on? Joku lukit sinulta. Kuis? Aina minua kohdellaan tänne. Seppo, otitko taas Viagraa liikaa? Valitettavasti. A-studion keskikohtaus. Ratsupoliisi. Ratsupoliisissa pidän erityisesti siitä, miten kauniisti hevoset askeltavat tässä jalossa tehtävässään. Sen takia päädyin tutkimaan ratsupoliisia. Kyllä, kyllä, kyllä. Onko teillä itsellä kenties hevosharrastusta tai muuta outoutta taustalla? Olen ainut käynyt ratsastamista. Nyt minusta tiedätkö tuntuu siltä, että minä Joo. en ole tarpeeksi kiinnostava vieras tähän teidän astuun. Olen täysin samaa mieltä. Kiitos! Sitten komedian keskikohtaus. Kuule Matti. Matti. Minkä? Näet tuon. Henkka. Hiirenkö? Ei, tuon. Henkka. Minkä, Matti? Eiku on se hiiri. Ja loppukohtaus Star Wars. Odota.
Nyt on tullut aika. Ota miekkasi esiin. Tuhoa minut. Minä en kestä sitä, että meidän valtakuntaamme hyökättiin! Oletko sinä Luke? Sä et tehnyt sitä. Oletko sinä Luke? Olen. Mä en kuolekaan tänään. Mä en kuole, koska mä asun paljon. Vielä miksasen. Hetkonen, Saku! ethän sä voi Kalle noin tehdä. Saku, mä tiedän, että me ollaan parhaita kavereita ja että tää on vaan pehmolelu, mutta toivottavasti mikään ei muutu. Ja mä lainasin sun housuja. Koska nämä on parhaat housut, mitä mulla on koskaan ollut. Et sä voi tehdä noin. Kalle! Saku! Kalle! Anna ne takaisin! Minä annan, mutta arvaa mitä? No? Sinusta tulee myöhemmin suuri elokuvatähti. Minusta ei. Olipas siinä tosiaan omalaatuinen vieras, mutta hänestä päästiin, vaikka ratsupoliisit ovatkin mielenkiintoisia. Kerrohan nyt Hirmeli meille, että mitä meidän ensi viikon ohjelmistossa on, joka on paljon mielenkiintoisempaa. Meidän seuraavassa jaksossa. Niin, on. Ja sepäs se onkin vasta hienoa. Kiitos! Kohtaus. Matti. Matti. Tiedätkö mitä? Miten jos sä liukastuisit tuohon banaanikuoreen? No, olisiko se hauskaa? Mä tiedä, olisiko se hauskaa, jos mun selkämä suristus. Totta. Haluatko sä tehdä sen? Vai teekö mä? Mä en voi tehdä sen. Ota, Matti. Näytä sen mallia, niin mä teen perässä. Joo, täällä sun aikaa. Okei. Otetaan ensin 3 asteelta. 3. Sitten Henkka. Sitten harjoitetaan. Sitten Matti Kalle. No niin. Tyly. Kalle. 3. Seuraava TV4 tulee Atson ohjaamana. Salla, Sanni, Amanda, Kati. Henriikka, Kati. Salla, Sanni, Henriikka, Kati. No niin. Ajattelin, että ensimmäiselle parille voitaisiin repäistä jokin animaatio. Löytyisikö joku hyvä animaatio? Muumilaakson tarinoita. Muumilaakson tarinoita. Se on oikein hyvä. Sitten pyöräytetään ympäri. Ja seuraavaksi voitaisiin ottaa jokin genre. Mikä genre otetaan? Länkkäri. Länkkäri, western. Se on oikein hyvä. Ja pyöräytetään taas. Sen jälkeen voitaisiin ottaa... Otetaanpas vielä joku toinen lastenohjelma. Joo. Eiks Muumilaakso? Se on kyllä aika lastenohjelma. Oletko tosi TV? No, otetaan reality. Muodihuipulla. Muodihuipulla. Mahtavaa. Nyt vaan vapaita heittoja. Murhamysteeri. Murhamysteeri. Aivan täydellinen. Alright. Sieltä ensimmäinen pari. Go, let's go! Mä jo unohdin mikä tää ensimmäinen olikaan. Muumista. Se oli kyllä. Muumien ensimmäinen kohtaus. Olkaa hyvä. Moi! Siis mä oon Pikkumyy. Ja siis anna mitä mä tein teille. No kerro nyt, Pikkumyy. Mä opettelin polttaa röökiä. Ei mitään Joo. Ei sellainen sovi. No kyllä sopii, koska mä saan tehdä mitä mä haluan.
Mutta sitä tupakkaa et tuo kyllä Muumitaloon. Mamma repii essunsa. Mä haluan tehdä jotain, että tästä ohjelmasta tulee mielenkiintoisempi. Pikkumyy, No? pitäisikö kuitenkin käydä vaikka sillalla? No mitä hittoa me siellä tehdään taas? No, lähdetään nyt käymään siellä sillalla. Tule. Ja päivä saa polttaa tää röökiä loppuun. Kiitos. Ja lämmikäri West Endin. Ensimmäinen osa. Sinun nuolesi eivät minuun tehoa. Tai Urpon naru eikä nuoli. No, sinun narusi ei minuun toimi. Sillä minun nimeni on John Willick ja tämä on 3. elokuva, jossa minä olen. Minulla Mä oon Woody ja mä oon oikeesti ollut myös semmoista leluleffasta, että kyllä tää mun naru auttaa. No, Woody. Tässä kaupungissa on vain yksi sheriffi. Ja se olen minä. Mulla on kaverina Buzz Lightyear. Joten haluatko ryhtyä kaksin taisteluun ja katsotaan, kumpi meistä on tämän kaupungin sheriffi? Yes! Muodin huipulla. Tervetuloa seuraamaan Muodin huipulla. Minä olen Sami Sykkö ja tässä näemme suunnittelijan. Tosi hienosti lähtee tekstuuri siitä menemään. Vetto! Tässä kohtaa, hei, onko kaikki hyvin? No kato miltä se näyttää. Se ei näytä yhtään siltä miltä se piti. Sehän on tosi hieno. Minä laittaisin tämän vaikka Linnan juhliin. Etkä laittaa soittakaa nyt poikki, saatko? Sitten murhamis. Minä olen sitä mieltä, että tiedän kuka teki sen. Kuka sen teki? Ihan haluaisitte sen tietää, eikö? Haluaisin sen tietää. Jos voisin esittää erään teorian. Voisitteko te kertoa, missä te olitte eilen puolenyön jälkeen? Siitä ei sovi puhua. Hyvä on. Minä olin uhkapelaamassa. Kenen kanssa? Muuan seriffi. Oliko se Juster? Yes. Kiitos. Arvo, mitä mä oppinut taas uudestaan. Tai lisää. No, kerro. Oppinut ilman viinaa. Herranen aika, oletko sinä löytänyt papapiin? Kyllä. Ja se maistuu tosi hyvälle ja siitä tulee vähän semmonen alapäähän. Mä otan mursia. Se on sen papan käynyt vaapukkavehu jäänyt sinne hyllylle. Niin, mutta tää on kyllä oikeesti aika paskaa. Niin. Missä sä lähdin alkaa? Sitä sinun täytyy varmaan kysyä taikurilta, kun hän palaa taas. Minun nimeni on Scarlett. Voi Woody, älä taistele John Winkentin kanssa. Hän on liian hyvä. Mun on pakko taistella, koska taistelen sinusta. Minä tiedän. Mutta myös John Winnick taistelee minusta, sillä minulla on kaupungin kauneimmat mekot ja suurimmat rinnat. Miksi minä en saa taistella sinusta, koska minä haluan voittaa sinut, rakkaan. Minä tiedän, rakkaan, mutta sinä kuolet. John Winnick on vain yksinkertaisesti liian hyvä. Kaikin puolin. Muodin huipulla ollaan taas. No niin, tervetuloa seuraamaan tätä muotinäytöstä. Tällä kertaa suunnittelijamme ovat tehneet asut Vuosaaren, Kolumbuksen, jäteastian vedestä. Tämä on vähän tiukka tää mekko. Tää meko, näin, siinä on monenlaisia erilaisia kulmia. Ihon myötäinen liikkuminen painottuu aika jäykäksi, mutta asu on hieno.
Siitä löytyy esimerkiksi tupakan tumppeja, siitä on tehty tuo kaulus. Sen lisäksi tämä helma on tehty maskeista. Ja tässä näette, miltä se näyttää makuuasennassa. Eli soveltuu myös sitten illan vieton jälkeen, niin voi mennä suoraan täällä nukkumaan. Mahtavaa, kiitos! Murhamysteeri. Sait selville, että minä olin se murhaaja. Minä olen selvittänyt sen ennen kuin sinä olet tiennytkään siitä. Voi ei. Tapammeko toisemme siis? Ei siihen ole tarvetta. Jaha. Kertoin. Silloin kun sinä astuit huoneeseen, sinä otit avaimen ja laitoit sen politaskuusi. Minä löysin sen avaimen. Voi ei. Scarletin sängyn vieressä. Minä ja Scarlett, vaimosi, olemme pitäneet toisillemme seuraa. Mutta hän haluaa silti olla kanssasi. Varmasti haluaisi. Jos et sinä olisi tappanut häntä. Muumilat on raivaa. Loppukohtaus. Ei vittu märkää. Mene kauemmas, sä oot visun nolo. Sä oot niin noloa. Mä haluan olla sun kaveri. Mä haluan hengaa sun kanssa, kun sä oot niin noloa. No okei, tuu tänne. Voin olla sun ystävä. Western. Oletko valmis, Woody? Olen. Aiotko sinä käyttää köyttä vai aseita? Tässä Mä on ostin tän uuden remlaneetin. Selvä! Selkää vasten sitten. Voittaja saa Scarletin lämpimän kosketuksen. Aha, sinä lähdit. Joo, et minä voin ampua sinut. Woohoo! Mä sain Scarletin! Valmi vuoden huipulla. No niin, siinä näemme Sallaa! Tervoseen! Uudessa asussaan! Kyllä, mutta ollaan mitä Salla. Salla! Sinä saat potkut! Sinä saat potkut. Ihan loppukohta. Tadaa! Murhaajalla on aina lyhyet jäljet. Ja sinun jälkesi vievät vankilaan. Hoidetaan nämä Scarletin hautajaiset ensin. Tänä kerran. Hieno nainen! Me molemmat se tiedetään. Niin. Rauha hänen muistolleen. Niin. Seuraavaksi sinä menet sinne hänen kaveriksi. Vielä yksi neljä. Kati johtaa. Tämä on meidän viimeinen tekniikka ja sen jälkeen me vielä lauloin maailman paremmaksi teille. Eli samalla systeemillä mennään. Saisiko ensin elokuvan? Jurassic Park. Jurassic Park. Seuraavaksi tosi TV-sarja. Temptation Island. Big Brotheria ei ole ollut vielä. Mennään sillä mielellä. Mä en tiedä sitä. Genre. Kumpi se on? Mikäs no mennään tempareilla sitten. Tasapuoliselta. Genreä vielä. Skifi. Skifiä.
Kiitos. Ja teille vielä... Joo, tuo on joku sarja. Stranger Things. Okay. Stranger Things. Olkaa hyvä. Eli Jurassic Parkissa ollaan. Näetkö, miten kaunista täällä on? On kyllä luonto on hieno. Lähdetäänkö ajelulle katsomaan niitä dinosauruksia vähän lähempää? Ei vielä yhtään. No niin, ei muuta kyllä. Pakko olla vastoon tulee se. Kiitos. Temppari. No me Marian kanssa lähdettiin tänne lähinnä testaamaan meidän suhdetta. Meillä on ollut tosi kiva aina. Joo, mä odotan ainakin eniten, että mä näen kaikki sinkkumiehet. Koska mä haluan siis tietenkin varmistaa, että sä oot teis komea niistä kaikista. Ei siis sä et oo sinkku, mutta Niin, mä rakastan sua. samoin. Joo. Kiitos. Hyviä. Näetkö tuolla kaukana? Taivas tippuu alas. Näin. Miksi se vaan sieltä kohtaa tippuu? En tiedä, mutta pelkään, että se on tulossa tänne päin. Meidän on valmistauduttava. Mitä sä tarkoitat? En tiedä. Mutta minusta tuntuu, että loppu on lähellä. Kiitos. Will! Missä poikani on? Missä olet nähnyt Willia? Minun poikani William! Tämän pituinen! Oletko nähnyt häntä? En ole. Nuo valot! Ne puhuvat! Kuuletko? Kuulen. Ne välkkyy ja puhuu! Se on pakko olla poikani Will! Se on pakko olla, eikö niin uskotko? Se on! Uskotko minua? Uskoisin! Oh. Mä oon Suvi. Moi, mä oon Sami. Vau. Siis... Haluatko lähteä mukaan? Suljette oven taakse. Mennään vaan. Persmin täytyy kertoa, kun kävin tuon toisen Supin kanssa treffeillä. Oli tosi hyvä treffi. Se tosi kiva. Käytiin seinäkiipeilemässä ja sitten me syötiin. Eli mitä täällä saat sen tyypistä? Ei. Ei. Mulla on paremmat tissit. Katso niitä. No... Kiitos. Hyvä. Meidän on tapettava kaikki muut. Siinä on kaikki, jotka ovat saaneet tartunnan. Minä en ole yksi heistä. Näytä. En. Sinulla on tartut! On! Älä tartuta sitä! Kuulitko sinä? Kuulitko? Kuulin. Se oli se semmonen joku oudon näköinen... Tuleeko? Mikä se on? Kiitos. Juonen ristäytyy käsistä! Ostatko ikinä täältä ulos? Ei! T-Rexejä joka puolella! Voitko tyrähdyttää tämän minun
Käteni! Temporeinen finaali. Kerro vaan. Mä lupaan, se oli vain 1 kerta Saminkaan ja no se oli 3 kertaa Joonaksen kanssa, mut siis kun, ihan oikeesti, kun mä rakastan sua. No, rakastut vaan ensin. Mennään vaan pois täältä. Oikeesti? Joo, ei sillä ole. Mut mä saan paljon Subinkaan kyllä varmaan joku 15 kertaa. Jos ei häiritse sua, niin sitten... No kun mä en kertonut tosta kerrasta. Niin. Se on ihan fine. Joo. Unohdetaan kaikki vaan. Pitäisikö meidän hankkia lapsi? Sulla on niin! Sulla ei mä pysty! Sä et voi jättää mua tänne yksin! Ymmärrätkö, mä oon yksin täällä? Tartuta mut! Tartuta! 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 Tees! Sä et tee mihinkään! Ei. Mä aion nyt kuolla. Ja sä pelastat maailmaa. Kiitos. Se oli minä, Will. Löysit minut. Ei mitään. Olin yksinäni upside down worldissa. Oi ei. Mennäänkö kotiin? Tulkaa vielä kaikki upeat näyttelijät tänne lavalle. Eikö ole upeita? Miten te mietitte, että mikä on maailmassa ne asiat, joita haluaisitte eniten pelastaa tai parantaa? Mutta nyt miettikää, että se ei ole esimerkiksi maailmanrauha, vaan se voi olla joku sellainen niin pienempi asia. Pienet asiat tekee meidän arjen ja on tärkeitä, eikö vaan? Mikähän voisi olla sellainen? Sinne vaan. Sinne vaan. Sinne asiaan. Parempia lyijykyniä. Erittäin hyvä. Me toivotaan parempia lyijykyniä. Joo, parempia lyijykyniä. Onko meillä Kertsin keksiä tiedossa? Amanda. Amandako? Mä luulen, että sä uutisit Hilmaa. Toi tekee. No niin, Amanda. Mahtavaa. Saatko se tuntua sillä, että mä näen teidät kaikki jotenkin, että mä oon tässä. Se on varmaan Kaartani sinne. Näin pitkä. No niin, on tää matala. Minulla on matala. Matala ja...
Haustakaa vielä kerran yleisömme vastaan nämä raikkaat. Oliko tyydyttävää? Olet tosi hyvä. I know. Te olette aivan loistavia ja ihania ja ihan sikataitavia. Kiitos teille kaikille tästä improsessiosta ja kaikista näistä syksyn improista muutenkin. Aivan tosi hyvää työtä joka ikiseltä. Kiitoksia teille. Kiitos.